Synnyin 63, keskosena Puskisen katraaseen. Kolme broidia ja systeri Hima Hertsikassa. Faija funtsi, ettei tosta rääpälästä tuu miestä. Mutsi Helli ja Lelli, valis nadimpi kuin muut. Skole ei maistunut, rekkasin siiliksen klitsuja. Ammiksen lintsasin, musta ei valmistunut teräsmiestä. Ei jaksa aina olla huonoin, risteilyohjus ei pysy siilossaan. Duunissa kävin pykkalla ja rantsussa. Prena kippas jiftikse, kersat meni muijalle. Ysärillä jäi työttömäksi, huonot säkä ja velat kaatuivat kupin, sekoittivat nupia. Lusin sörkässä pitkän takun. Liivit ja pärrä eivät tehneet musta miestä. Suku sysäsi syrjään, mutsikin telasi. Koko vitun elämä jäi kesken, ennen kuin se ehti alkaakaan. Vapaus on valheista väkevintä.